Erkoskella, kuinka suuri osuus valtion budjetista tulisi käyttää kehitysyhteistyöhön ja miten nämä määrärahat tulisi kohdentaa? Viola Wallenius, mä oon sitä mieltä, että Suomen valtion kehitysapua tulisi nostaa ja lähtisi siitä, että 1% vähintään, mitä tähän asti on, ja sitten se tulisi käyttää ensisijaisesti kotimaassa oleviin kohteisiin, koska meillä on paljon sellaisia kohteita, joissa tarvittaisiin tätä avustusta, mutta sitten myöskin, kun kuulin, että sinä perustat yksityistä lasten kotia Keniaan, joka on erittäin hyvä hanke, ja sinne pitäisi ehdottomasti saada sinulle kehitysmäärärahoja. Ne on niitä oikeita kohteita, ja lapset ja köyhät ja kaikkiin tuollaisiin maihin, joissa todella on köyhiä, ja he tarvitsevat apua, niin sinne tulee meidän panostaa. Mä oon ehdottomasti tätä mieltä ristittynä ihmisenä.